Morjes kaikille, täällä The Block 70 ja nyt oltais taas Let's Playtä. Noniin, sitten... Missäs... Ai niin joo, me ei ole vielä rakentanut taloa tänne ollenkaan. Aika sitten ihmetelkö mun puhetta, mä oon vähän maa. No... Missä talos voisi tehdä? Tekiks mieli tehdä varmaan se jonnekin tänne viidakkoon kuitenkin. Laitetaan kohta sitten varmaan normaalille. Tai tavalliselle. Voisin tehdä johonkin tähän se talon tälleen. Tästä ei nyt oo mikään hirveen iso talo, mutta... Tuleepas varmaan jonkunlainen. Ei oo kato hirveesti puuta nyt. No niin, nyt onkin lattia valmis. Sitten vaan tehdään katto. Ettei enää... Sittenhän tää olis jo niinku valmis. Ja siis ennen kattoa tietenkin seinät. Niin seiniä ja katon jälkeen taas niinku valmis. Toivottavasti mä saan ihan näillä kaikilla puilla nyt seinä ja katon tehtyä. Pistetään aivan sama. Semmoista tulee vaikka ovi. Onko se nyt täällä kohta? Toivottavasti. Joo. Tästä vaan niinku... No, eihän tekstä... Tästä ei täällä päästä. No, tästä toki pääsee ihan hyvin hyppäämään. Ihan sama. Antaa olla. No joo, kyllä tässä loppuu puu kesken, kohta täytyy mennä hakkaa vähän lisää. Vielä. Joo, eihän 10 riitä enää mihinkään. No, tässä se onkin. Sitten pitää tehdä tästä työpöytä. Saan just kirveen. Ei en saakaan. No. Mennäänkö sitten vaan hakkaa vähän puuta. Tossa onkin just sopivasti vieressä puu. Niin, en oo ihan varma saanko jo viime jaksossa, että alkaa niinku Minecraft Seeds jossain vaiheessa. Mä oon tekee sellaista Let's Playtä. Niinku siinä on cheatit päällä, etkä voi niinku ottaa ihan mitä vaan kamaa. Mulla ei oo vaan, mun
täytyy laittaa sitten game modea aina. Se on vähän ärsyttävää varmaan, mutta ehkä tee jotain command blockeja sitten. Niitähän voi vaan laittaa luovalle niihin kommentteja, vai onko silleen se give tai give. Ihan sama. En tosiaan oikein sano sitä, mutta tässä on ihan tarpeeksi puuta, ei jaksa kerätä enempää. Sitten vaan mennään kotiin, jos mä löydän ne sinne. Tää on kyllä tähän mennessä ainakin ihan mennyt aika hyvin. Tuolla on se. Katsotaan sitten jatkuuks vielä. Varmaan jossain vaiheessa joutuu menee sinne kaivokseenkin. Et saisi jotain kiveä. Nyt tarvis nyt soihtaa. Miksi on yhtään ylimääräistä pyytää, olisi pitänyt jättää. Eihän mulla edes kiveä niinku niin. No, nytpä ainakin voi tehdä hakun. Skyblockissa vaan on se vähän ärsyttävää, kun täytyy jotain niinku kiveä siinä hakata. Pitäisi jotenkin vielä keksiä, että kuinka saisi sen suojaa sinne alle, ettei ettei niinku lähtisi ne hiekat sit ja kaktus alas. Täytyisi vaan keksiä, kuinka se suojaa voi tehdä siihen. Ajattelin vähän, että pitäisikö laittaa vesi siihen ja silleen. Ehkä se on järkevin ratkaisu. Mut sitä vettä ei saa menettää missään nimessä. Eikä varsinkaan ämpäriä. Jos ämpäri menettää, niin siinä on sitten se homma olisi siinä. Sitten vaiennatuu skyblockia. Mä yritän nyt mahdollisimman pitkään jatkaa tätä skyblockia. Niin. Nytten siis niinku tätäkin mä varmaan yritän, tai tätä pystyykin jatkaa ihan ikuisuuksiin. Kiva tällainen pikku seikkailu. Ai niin, ihan nyt se kivi unohtui ihan kokonaan. Toi radio soi koko ajan tuolla taustalla, jos mä mennä sammuttaa, en jaksa mennä. Mitä? Luola. Sinne pitää heti päästä, sillä on hiiltäkin. Joku laitti nuo valot päälle. Kuulosti ihan siltä. Pitäisikö kai hypätä tänne? No, miten se mulle ihan reitin? Pistää tätä kalliita. No itse mikä se on. Noin niin joo. Luolistilässä kuuluu tollasia hirvityksiä. Mistä nää tästä? Ei hitsi, sille meni sokeruoka. Mäkin täytyy mennä hakemaan. Kuinkas mä tonne reitin teen? Nää ei. No, sinne sit meni yksi puolta. Noin. Pääsenpähän vihdoinkin tänne. Hiiltä. Saisin tekee vihdoinkin suihtia. Eikä vaan. No hyvä, menti. Harmi kun XPT ei voi laittaa arkku. Laittaisin ilomielin. Jos vaan voisit. No. Varmaan jossain vaiheessa ollaan kuvaa joltain serveriltäkin jotain videoita. Niin. Varmaan Saltcraftissa alan kuvaamaan. Laitan varmaan sen IPn tähän videoon. Siihen jakoon.
itteni vesiltäkin päästä. Mennäänkö mieluummin tästä reitistä? Mä kestäin vähän lagia. Ihan sama. Pikku lagi ei pysäytä. En tiedä näkyykö se siinä kuvauksessa, varmaan näkyy. Ai että. Nämä pysäyttääkin. Tää on varmaan vitoselle. Nyt ei olekin niin paljon aikaa. No, missäs nyt sit tää pyörämä on eksynyt? No en oo, täällä on tossa. No, eiks mä nyt niinku kerännyt enempää kuin 2 mukulakiveä? No mennään sitten vähän kerään lisää. Vitsi, tää niin ärsyttää. Kuinka paljon hiiltä? No, niinku 20 hiiltä. Se on niistä niinku 8. Ei ne mitenkään hirveesti. On sekin nyt jotain, mutta tikkuja oli aika vähän. Muistas toi lehmä, otinko meillä tappaa se? Tässä onkin vähän ruokaa. Paitsi että mä pidetään. Mulla on nyt tää rauhallinen. Niin, onkohan jo nyt tarpeeksi? No eipä tietenkään ole. Niin tarvii sen verran sitten minkä mä oon aika paljon, en tiedä. Mä tiedän, onks nyt tarpeeksi, mutta jos mä jossain vaiheessa... Ei mitään. Ei yhtään mitään. Varmaan muutan tostakin jossain vaiheessa johonkin kivaan paikkaan, niinku sinne ylös. Ja varmaan mukulankivesten talolle ei jaksa vaan kerätä kovin paljon puuta. Oh, no. Jee, nyt se meni. Minä ei voi kerätä. Nyt ei enää lagikaan yhtään. Aika mun talhan on täällä. Tossa. Ei ookaan täällä. En mä nyt jaksa mennä tännekaan. Tää talo on vähän liian pieni mun asuttavaksi. Mä ehkä muutan vaikka heti paikalla. Jos mä tein tän talon. Ihan turha. No. On niin vaikeeta päästä tänne No, mikä ihme tätä taloa vaivaa? Tai tätä hommaa. No, nyt pääs. No, mutta heti paikalla pois. Tosi hauskaa. Heipä vanha talo. Tein just äsken se heti muuta pois. Oh, jää kurpetsa. Noi eläimet on niin sairaan ärsyttäviä. Harmi kun tässä ei oo mitään. Oho, toskin on tollanen. Harmi kun tässä ei oo mitään, mistä olisi otettu eläimet pois päältä. Niinku eläimet pois ja eläimet pois. Se on kerta rauhallinen. Jos mä katsoo pois ja kaikki mobit, niin onko se eläimiä? Että tää laki on vähän ärsyttävää. Mun täytyy varmaan tehdä tällä tavalla. Mitäs tuolla on? Mitä? Ehkä mun kattiin kyllä asuu kuitenkin varmaan jossain käihmäinen. Tuosta mä keräsin ne saplingit. Ekossa Let's Playssä. No, voi että. Eiku, joo, tässä on vielä rauha. Ei mikään vaan siis. Tää vois laittaa 7. Tää ei kyllä voi olla mitenkään rajata. 60 oli kyllä ihan hyvä, koitetaan 50. Ei hyvä. Myös pitää tällä tavalla.
Vai tarvitset tätä? Maksi 70 nyt tää on ihan okei. No ei hirveetä lagia. Vau, tonne, jes, tuolla on hyvä paikka rakentaa. Ai. Onneksi ne elävät kasvaa. Siis tähän nyt on ihan hirveä hyvä rakentaa joku välitalo. Vitsi, tää lagi on ihan sairaan ärsyttävää. Laitetaan vaikka sitten 4. Nyt lähti lagi. Tai no melkein. Ajaa mustiopöytä. Kiva tietää. Paitsi että siitä tiedosta ei ole yhtään mitään hyötyä. Mitäs mä tuon tein tällä tavalla? Aha. Jee. On paras. Ihan sama nyt mä teen vaan sen. Uitesti parasta. Noin. Tähän varmuuden vuoksi vielä toinenkin. Noin. Tästä tarvitaan kuokka. Voi vitsi, mikäs toi ennen oli. Jossa on tällaisia kuulu ihan... Ei, toi oli kirves, sitten se kuokka. Ja... No, ei... Voi olla niinku... Ai jaa, tolleen kuulla mä ottanin pois. Enpä tiennytkään. Jos mä käytän kaikki kertaa tähän näin. Näin. Otan. Jee, patto, taitava. Ei vaikka. Tällä on kyllä vähän tyylässä. Toivottavasti mä... Ai niin joo. Näin vois ottaa vähän sen jälkeen. On ihan kiva. Eiks kaikki katsojat? Vai onks teitä edes ollenkaan? No. Elikkä mitäs mun piti aina se kirjoittaa miakka ekat nää. Muokka. Nyt muuten mennä. Nyt jos joku haluaa mennä, niin menkää kuuntelemaan Radio Novaa. Sieltä tulee kai ihan ok biisi. Hei brother. Mutta ihan tämä en ainakaan mä menen. Mä teen nyt tätä videota. No. Kaikki. Hei! Mikäs sä oot? No ihan sama, tuntuu, että ihan käsinkin. En otakaan. Missä täällä on puuta? No, aivan sama, mä otan viidakkopuuta sitten, jos ei oo kerta muuta. Olisi kiva saada pikkusen täällä saplingeja 4, vaikka ne vois antaa 4 ja sitten istutaan yhdelle tuolla täällä ja tässä paikassa. Ei kun vaan sisällä, mitä tää tulee. No. Ei kun vaan aletaan tekemään. Uppista.
Pistä. Tulee yökin. No niin, nyt tulee aluksi aika sairaan pieni tällainen. Kuinka se aika tehdään? En olekaan ihan varma siitä. Tehdäänkö me näin? Eipä tietenkään tehdä. En saa tehdä enää Minecraftissa kuin mitään. Olisiko se sitten näin? Elikkä. Ei. Siis niinku. Kirottu aita. Ei vedä. Ai niin, jos tehdään kai näin. Ei tehdäkään. En mä samaa, en mä sitä aitaa halukkaan. Onpa elämä epäreilua. Yeah. Ihan sama, laitetaan sitä tähän. Et vaan niitä Swift-petoita käteen alkaa niinku vähän harstamaan. Noin. Tää nyt on hieno koti. No ei oo. Ei. Siis. Tää on niin ärsyttävää. No niin, sitten vielä tällä. No niin, kuinka sitten tikapuita tehdään? Kyllä. Joo. Jes, mä osaan. Ihan sama nyt tuli. Eiku, oliko se, että... Just. No. 9. Epee. Täytyy kai tehdä tällä tavalla oikein uhrata mun kaikki. Tästä tulee ihan okosti. 6 ei riitä. Tarvii 7 ja reilu. Nyt on kyllä ainakin näin tarpeeksi. Pitäisikö se tehdä tähän? Ehkä. Ai. Vau. Jee, mä oon ihan paras ihminen maailmassa. Mä osasin tehdä tällaisen. Mä oon tosi taitava. What? Lava. Missä? Rautaa! Tuolla vielä on lavaa. Ei ookaan. Tossa vielä on lavaa. Ei ookaan. Tästä on tehty lavaa. Jee! Mä löysin rautaa. Wow. Vitsi, tää ääni on niin pelottava. Mua pelottaa tosi paljon helpommin.
No niin, nyt sitä vettä sitten. Onneksi mä saan muuten just rautaa. Tää alkaa jo menee ihan okeesti. Mä oon äänet niinku ihan hirveen pelottavia. Help. No, huhu. Tadaa. Apua. Vitsi niin kun jos nytten... No, lapio. Ihan sama lapio ei tarvi mihinkään. Lapio on ihan bro. Ottaa pois peacefulilta. Mulla se on rauhallinen. Nonni. Apua. Turvaan kotiin. Onneksi tänne ei tuu hirviöitä nyt. No mä taidon tehdä farmin sit ensi kerralla. No, tää videosta tässä. Heippa kaikille ja muistakaa sitten tykätä ja tilata. Ja no, minä olin sitten The Block 70 ja näemme taas ensi kerralla. Hei hei!